Rääpäse sen tonne suuntaan. No tää lähti nyt. Joo, noniin. Eli Surströmming. Katsotaanpa mitä tapahtuu. Oliko se siinä? Vittu tässä näin. Tässä vejet. Tää on mun sormi, Sasa. Hyi vittu kun tänne asti haisee. Mikä haluu? Avaa se koko ajan. Tuu sormet on sen mälli, sä saat. Hyi helvetti. Onpa makiat tuoksut. Onpa makia. Aika, Vittu. aika jomakka. Tänne mun päälle saatana. Tää luistaa vittu on helvetti. Hyi helvetti. Päälle roikkaa. Ai vittu. Joo, no kuvaa nyt saatana. Et sä voi mennä oksista, kun sä kuvaat Vittu on tuo röökisä. No ehkä joo. Mä ruikkii koko ajan. Saatana. Hyi vittu. Kuka on mun sormi, sä saatana tää paskaa. Ai vittu. No niin! Joonas! Mikä sulle tuli? Ei vittu. No on tämä hirviä. Niin, siitä sitten. Oota, Venä. Tohtiko tää saatana mais? Näytä kameralla minkälaista settiä se. Tämmönen. Valluu pitkin sormia. Mun päälle oksena kun mä suren. Eikö mä vaan syleellä? Vittu, niin on jäätävät hajut. Ai oikein satana. Vittu. Anna mennä vaan. Se koko huivini. Ai! Ai vittu, on kuvaamme. Ja saatana. Siellä onko suoli? Ei vittu! Nielä! Nielä se! Sitten todistusagenteissa, että suu on tyhjä. Oh, vittu! Voiko se kertoa mitä se maistuu? Kuva kertoo enemmän. Vähän suolaa. Aija veti se. Joo! Otatko lisää? Ottaako joku muu? Minä en kyllä saatana. Tääkö se? Veikö sä miten se? No, siis tälleen nää. Myös jo... Tulee suohon. Ei tänne. Taitaa olla naapuria. En mä halua toista enää vettä. Vähän kahta, mikä täällä homma. Vittu, vähän räkää poskella. Oi vittu! Ei kestä toista. Ole mies. Ota toki. Otatko sä tää? Eikö se on parempi jos ninaa pitää? Mulla on käjä tässä paskassa. Voi olla. Sä Antti ottanut tuota. Onks se on jaa? Tää on ihan freesi.
vittu, ei saatana. Vejää! Laita noita sulmia pureksi. Vedetään kahdestaan, oot. Vittu, mä tykkään tää viimeisen päälle. Voiko tää syödä niinkö näin? En mä tiedä, kas se voi. Koolata. Ei vittu. Vähän syö. Ei vittu. On tää silleen helppo syö, kun tää on pehemiä ainakin. Viimekin kertaa hyvää. Vittu suola. Niin on, mä sanon. Vittu se saa. Tää olisi aika paljon. Nyt vittu mä haisin tälle. Vittu. Tää on joku ruoka. Ei! Tuo aju. Laitako hengille? Ai vittu. Vittu kun se tuulee vielä tänne päin. Ai jaa. Jees. Oh. Anna. Yrittää ylös. Vittu tuo. Mä luulin, että se olisi pahempaa. Vittu tuo aju. Aivan hirveä. Taas vielä jäljellä. On jo, ei nyt ruokaa saa haastaa. Menee pian pilaa. Niin, sehän mua huolettaa. Mitä sä Vittu, tarjotaan noille pojille, mitkä pelaa Saatte kunnon nuukkas. Vittu kun haisee tänne on se vielä laatu. Vittu. No niin. Joo, mulla se. No. Miten vedetään sitten pappista? Ei vittu tuo haju. Vittu se haisee tässä ihan vitu. Joo. Kyllä. Joo, mä pahemmissa. Vittu. Tää se koko illa saada. Illalla baari. Joo. Eikä se riitä. Eiköhän se riitä tätä lajia saata. Nyt heivataan tuo helvetti.